Hei, paralla taas kaikissa, on TCP täällä ja tervetuloa Atlanta Trashers Franchise Moden pariin. Jos edellinen jakso on katsomatta, tutun tyyliin käykää katsomassa se ennen kuin lähdetään tähän jaksoon. Ja siellä edellisessä jaksossa sainailtiin uusia sopimuksia, uusittiin sopimuksia ja äh, vähän mietittiin sitä, että mi millä kokoonpanoilla lähdetään sitten tähän tulevaan kauteen joudun vielä jakson jälkeen yhden sainauksen tekemään. Se on P.K. Subanin sainaus AHL-joukkueeseen 11 miljoonalla, jotta me päästään palkkakaton päälle. Joten P.K. Suban pelaa meillä nyt Atlanta Gladiatorseissa sitten tulevan kauden. Katsotaan, tarviiko P.K. Subania nostaa ylöspäin. Ei varmaan nosteta, vaikka se on kyllä 8.4 4 overalli, niin pidetään P.K. siellä alhaalla. Mutta tässä jaksossa mennään noin pari ensimmäistä kuukautta, mun mielestä scoutit oli marraskuun loppuun asti, niin me, me saadaan hyvin, hyvin kausi alkuun ja päästään vähän katsomaan noita meidän kokoonpanoja. Ja jos joku ihmetteli, niin kuin minä itsekin ihmettelin, että minkä takia se parks, mikä me sainattiin, mikä piti olla NHL-valmis kaveri, miksi tämä ei ahl kokoonpanossa on? niin syy on se, että se pelaa Junnu tän vuoden. On 71 overaali, eli ei ihan AHL, tai NHL valmis vielä, mutta ehkä tulevalla, niin ensi vuonna sitten, mitenkä meidän preseason menee. Uh, ok, vielä New Jersey tohon. Jatkoaikavoitto 5, 2 ja 1, eli, eli yllättävän hyvin tuo preseason meni. Noilla kokoonpanoilla. Ja Ivan senko 13 pinnaa. 11 maalia kahdeksaan peliin. Ihan hyvät tehot. Otetaan vähän tilastoja. Joukkueen osalta tilanne näyttää siltä, että me tehdään neljä maalia ja päästetään kolme maalia. Eli aika lailla se on päästettyjen maalien keskiarvo varsinkin niin on vähän koholla. Noissa kahdeksassa pelissä neljä tehtyä maalia ottelua koheahan on ihan hyvää. 10 ylivoimamaalia, 27 ylivoimalla kerralla tietää 37 ylivoiman prosentiksi, Philadelphialla 38,9. Eli tosi hyvä ylivoima. Alivoima 81 prosenttinen. Meillä neljä päästettyä alivoimamaalia, tai niin kuin ylivoimamaalia, ja 21 alivoimakertaa. Jos katsotaan, niin tuolla ei ole kuin New Jersey Devils ja New York Rangers, kenellä on enemmän noita alivoimakertoja. Mutta edelleen me otetaan aika paljon jäähyjä, mikä on huolestuttavaa. Kotona hävittiin se yksi jatkoaikapeli vieraissa 2 ja 2, joten ei, ei ihmeempiä tuolta saralta. Ja tosiaan Mirosnysjenko 13 pinnaa, paras pistemies. Kotkaniemellä myöskin 13 pinnaa, Lämpärtillä 10 pukka, miinus kolme ja kahdeksan pinnaa. Mäkin on kahdeksan pinnaa. Nylander seitsemän. Mitskovi vaan viisi pinnaa. Tämä on pikkasen huolestuttavaa. Laukaisuprosentti vaan kuusi. Kun esimerkiksi Mirosin se on 33. Mm, Kuokkanen miinus viisi. Eli tuo meidän kolmoskenttä on ottanut nyt aika paljon omiin maaleja. Kukka miinus kolme. Kuokkanen Burakovski miinus viisi. Pitää miettiä, että mitä sen kanssa tehdään. Carsonin hyvät tehot viisi. 5 pinnaa neloskentän sentterin paikalta. muuten kadrimaali ja maalisyöttö. Muuten aika hiljasta. Kravchenkokin miinus 5. Okei, eli kolmos pakkipari myöskin. Solovski miinus 4. Kolmos pakkipari myöskin aika heikko. Ja maalivahti siellä. Totta kai Campbell plus kaikki pelit. 5 voittoa, 2 häviöä. 902283 ei pahaa, mutta selkeesti meillä on, on jonkunnäköinen ongelma siellä, siellä tota pelaavan kokoonpanon kanssa, mutta se on taas pre-season. Lähdetään ja simuloidaan tuo ensimmäinen kuukaus. Ja katsotaan, miltä se kokoonpano näyttää sitten. Tarviiko meidän tähän mitään muutoksia. Aloitetaan Washingtonia vastaan. Meidän taipal kotona. Itse meillä on aika monta kotiottelua tähän. Viisi kotiottelua putkeen. Washington hävitään 4-2. Parolaina vieraissa. No se, se kotiputki oli siinä. Vieraissa voitetaan 4-3. Katoin väärin. Philadelphia ja Bostonkin on vierasotteluita. Jackson Messier on AHLissa loukkaantunut. Philadelphia vieraissa. Voitetaan jatkoajalla 5-4. Ja Nick Hage on loukkaantunut. Okei. Okay. Meillä on Kravchenko ottaa Hagen tilalle tuolta reservistä. Katsotaan, miten se lähtee nyt Kravchenkot pelaamaan. Pelaavat eri pareissa. Boston vieraissa voitetaan 8-1. Ja Mihail Sergatsev on loukkaantunut. Diagnoosi ruhjevamma kädessä ja arvio mukaan pelikunnassa 16. marraskuuta. Okei. Okay. Ja arvatkaa, onko meillä maali tai tuota, puolustajaa reservissä, joten me voidaan, joudutaan mennä kokoonpano muutoksiin ja nostamaan AHLsta pakki ylös. Organisaatio, puolustajat. Ja kuten huomaatte, P.K. Hey on 86 overall. mut P.K. Hey Subania me ei nosteta ylös, koska se tietää sen, että P.K. Hey Subani joutuisi olemaan sitten ylhäällä koko kauden. Toki voidaan, voidaan sanoa, että Subani, Subani tuota, varmaan ansaisit sen tuolla overaalilla. Mutta P.K. itse asiassa halus kahden suunnan sopimusta. Se suostunut vuoteen ja alle miljoonan kahden suunnan sopimukseen. Mutta niin P.K. saa, yhden suunnan sopimuksella surffalla AHL. -sä. Nostetaan... Mikähän me nostettaisiin? Matei vai Poweli? Matei on meidän omia junnuja. Nostetaan Matei ylös. Ja otetaan se sinne kenttään mukaan. Kuka me otetaan itse asiassa? Tai mihinkä kenttään me se otetaan? Lyödäänkö me? Lyödään se suoraan tuohon Girardin pariksi. ei montaa matsia siinä kerkee, kerkee pelaamaan. Meillä on muuten kaksi hyökkäävää puolustajaa vissiinkin. Joo. Tämä ei, ei, välttämättä ole ihan, ihan paras kombo. Miten tuo on kiekollinen? Kiekollinen. No, mennään riskillä. Katsotaan, katsotaan miten se menee. Anaheim kotona, voitetaan 8-3. Montreal vieraissa. Miten käy? Hei helkkari, näitä loukkaantumisia tulee koko ajan. Ah. Ruhienvamma kädessä McKinnonilla ja on poissa marraskuun alkuun. Otetaan Drew O'Connor siihen tilalle. Honori saa nyt näyttöpaikan kakkoskentässä. Mitenkään Montrealia vastaan matsissa meillä ei ole mitään hajua. Minnesota Pittsburgh vieraissa. Minnesota. Hävitään 5-2. Pittsburgh voitetaan 4-3 kun tulee trade. Arizona haluaa antaa meille nelosen ja seiskan Sprujevista ja meidän nelosesta. Emme me, emme Ja Vancouver päättää meidän kuukauden. Voitetaan 5-2. Miten se Montreal Se voitettiin 3-1. Eli aika hyvä kuukausi kumminkin. 7 ja 2 rekordilla. Tämä marraskuu on aika tärkeä kuukaus meille. Ja, ja, paljon, paljon loukkaantumisia on ollut nyt jo heti tähän alkuun. Tähän mm, tehdään itse asiassa niin, että otetaan tuonne 15 päivään. Itse asiassa simuloidaan kuun loppu. katsotaan Kadota, miten käy. Annetaan sen kämpelin nytten ottaa se ykkösmaalivahtin paikka ja pelata oikeesti. Mä, mä en enää ymmärrä. Miten tulee näin paljon loukkaantumisia? Nostetaan, nostetaan Powell nyt tällä kertaa sinne ylös. Me ollaan nostettu pari, pari ja tuota puolustajaa nyt kokeilemaan nhl jo tähän alku ensimmäiseen 15, alle 15 otteluun. Ja tällä kertaa Powell pääsee suoraan tuohon ykköskenttään näyttämään. Saa miinus ykkösen ei ihan välttämättä hyvää, mutta, mutta me ei nyt sille... No P.K. Supankin pääsee pelaavaan kokoonpanoon. 74 overall, eli se 80 oli hämäystä. Hävitään rankkarella det Detroitille. Kinnoni voi palata, koska meidän pakit taas tulee takaisin. Miten Drew O'Connor pelastossa ei tehnyt tehoja? Otetaan McKinnoni takaisin. <coughs> mä kinnon niitä kanssa tuohon omalle paikalle ja toivotaan nyt, että tänään meidän loukkaantumiset, loukkaantumiset on taakse jäänyt elämää. Dumoulin, kutonen ja kolmonen Messieristä ja meidän kolmosesta ei lähtään tuo. Islanders ja Colorado peräkkäisinä päivinä 75, 7-5 voitto ja tietenkään Colorado vastaan 6-5 voitto. Hyvä. Tampapäin vieraissa paljon tulee, siis ihan oikeasti todella paljon tulee, tulee loukkaantumisia. Katsotaan, miten se tota, Powell on tuossa pelannut. Ra vi viis viisi rangaistusminuuttia, eli vitosen on ottanut kolme ottelua plus miinus, niin plus ykkönen. Miten se Matej Chukki pelasi tossa? Viisi peliä kiikareilla ilman tehoja, okei. Eli me annetaan ton poveli olla tossa nytten. Jatkaa vielä. 6-5 voitetaan Coloradokin. Hävitään 5-1 toki Tampa Baylle, Ja Serkatsevi voi palata, joka tietää sitä, että otetaan Serkatsevi omalle paikalleen tohon. Ja eikö meidän tarvitse tehdä siirtoja ollenkaan? Miten me voidaan oliko meillä vapaita? Meillä oli vissiin paikkoja tuolla sen verran, että me voidaan pitää. Rangers kotoon vieressä. Nick Heigi on pelikunnassa, okei. Okay. Oli se Heigi, jonka, jonka takia me joudutaan niitä siirtoja tekemään. Kukas me siirretään NHLstä alas meidän puolustajista? mä luulen, että me siirretään Powellin alas. Takaisin ja pidetään tuo Mateitsukki tuossa ylhäällä vielä. Jatko aika voit. No niin, voi Helkkarin Serkatsev. Uh, Tämä tietää sen, että Mihail serkatsev lähtee tästä joukkueesta tämän kauden aikana. Kaksi käsi ruhjevammaa kädessä ja se on molemmilla kerroilla kuukauden poissa. Ei, ei ole mitään järkeä pitää tuommoista kaveria, joka joka kausi loukkaantuu. Me itse asiassa tehdään se, että me otetaan Nick Hage tohon. Miten Kravchenko on pelannut? Kravchenko on pelaannut ihan hyvin tossa. Okei, eli Nick Heiki nousee Girardin pariksi ykköspakkipariin. Voitetaan 5-2 St. Louis. Islanders, Islanders vieraissa. Hävitään 5-3. Ottava. Voitetaan 3-2. Mitenkään Floridaa vastaan kotona. Jatkoaika häviö. Ei hyvä juttu. Florida, Florida, taistelee meidän kanssa samoista paikoista. Ulf Lindbom. Yksi vuosi jäljellä maali vahti. Joo, ei, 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 ei tommosia tarvita. Seattle vieraissa 6-3 voitto. Ja Stanislav, Siis mikä meidän joukkuetta nyt vaivaa? Miten me otetaan näin paljon jää, ja loukkaantumisia? Meidän nelospari, tai kolmosparin kaveri Kravchenkoista loukkaantuu. Otetaan Mäteitsukki sinne. Miten voi noin paljon tulla puolusten? No niin, ja sitten tää peli taas pukaa. Noin, ihana. Voitetaan Jetsit rankkareilla. Mutta me pitää tää oikea kuukausi? Nashville kotona. Miten käy? 3-2 voitto. Toronto. Viime vuoden mestari. Hävitään 6-2. No ei ole ikinä hyviä. Columbus päättää. Päättää tämän meidän taipaleen 3-2 voittoon. 16-5 ja 2. Ei, ei hirveän huono saldo mun mielestä ensimmäisiin vetoihin. Ja Jesperi Kotkaniemi, 23 peliin 29 pinnaa. Me ollaan oman konferenssin kakkosena kolme pistettä Trashers, tai tota Flyersia perässä, mutta peli vähemmän pelattuna. Tosiaan 16, 5 ja 2. Neljä maalia tehdään, 3,3 päästä. Me tehdään hyvin maaleja, mutta me päästetään mun mielestä vähän liikaa. Mutta siihen on ehkä osa syy meidän puolustus. Puolustuksessa tosi paljon loukkaantumisia ja joudutaan käyttää eri pelaajia. Jos me saataisiin pelata samalla kuudella pakilla koko ajan, niin varmasti pelattaisiin paremmin. Ylivoima 32,3 prosenttinen liigan parhaimpia varmasti, ainakin oman divisioonan selkeästi paras. Alivoima 84,1, siihen voi olla tyytyväinen, vaikka siellä muut, muut pelaa vielä vähän paremmalla alivoimalla, niin silti mun mielestä tuo ei ole yhtään huono alivoima. Kotona rekordi 7, 2 ja 1, eli 7 ja 3. Vieraissa 9, 3 ja 1, eli 9 ja 4. Molemmat on ihan hyviä rekordeja. Näyttää ainakin pelillisesti ihan ok. Ainut huolen tietenkin teidän päästettyjen maalien arvo. Jesperi Kotkanimi Pistepörssin meillä ykkönen. Mirosin Schenko tehnyt 23 peliin 22 maalia. Toni Pukka 24 pinnaa kolmospari tai kentästä. Mäkin on 24 pinnaa 19 peliin. Brad Lambert 22 pinnaa, Nylander 22, mutta Mitskovi on vähän pettymys. Mitskovi on vähän pettymys. Se ei ole tehnyt kuin 15 maalia ja 21, no, 21 pistettä, onko se pettymys. Mutta mut, jos katsotaan, niin Likimain toi meidän kärki 7 seitsemän pelaajaa niin tekee piste per peli. Itse asiassa tässä on niin kuin neljä pelaajaa yli piste per peli tällä hetkellä. Mikä on hyvää ja kattokaa. Leo Carlson, meidän neloskentän sentteri, 14 pinnaa, toki miinus neljä. Ne ottaa aika paljon maaleja vissiin tasaviisikoa, mutta Carlson on tehnyt hyvin pinnoja ja ylivoimalla seitsemän pinnaa, eli puolet siitä. Eli Carlsonin ylivoiman vastuu on ihan perusteltua. Kurakowski 13 pinnaa, Kuokkanen 9 pinnaa miinus 1. Serkatsevi 7.7 matsiin, se on kyllä ihan hyvä, mutta miten voi ruhje kädessä, niin pitää kaksi kuukautta kaverin sivussa. Kertokaa, mitä me tehdään Serkatsevin suhteen. Laitetaanko me lihoiksi, sen vaihtoarvo on kumminkin ihan ok, vai pidetäänkö me se vielä? Schneider 6 pinnaa 23 peliin, on toiseksi paras puolustaja. Pelaavista puolustajista. Girardilla 18 pinnaa, mikä on jäätävä hyvin puolustajalle. Cole Kadri ruukkien pelaaja neloskentästä, 4 plus 1 tehot, 5 pinnaa. No, ihan ok siihen nähden, missä roolissa pelaa. Stenlund, 5 pinnaa myöskin, mutta neloskenttä ottaa aika paljon miinuksia. Se on huomioitava. Nick Hage, 4 pinnaa, minus 2. Kravchenko, Stanislav Kravchenko siis. 4 pinnaa plus 6. Vitali Kravchenko kolme pinnaa plus 6. Solovski miinuksella. Solovskikin on vähän semmonen, että pitäisikö meidän liikuttaa kaksi 7 jo, vaan seiska 7, -7 overaali. Detroitin ykköskierroksen varaus. Sopii tohon meidän kolmospariin täydellisesti. On halvalla sopimuksella. Mutta pitäisikö meidän tohon tilalle ottaa joku muu. Drew Connor, neljä peliä kiikaritehoilla stuntas McKinnon ja siinä kakkoskentässä. Mä 8 kahdeksan peliä miinus viisi. Solovskin loukkaannuttua tuli sinne ja ei kyllä Mateitsukkikaan mitenkään ihmeellisesti ole pelannut. Sitten jos katsotaan maalivahdit, niin Jack Campbell 23 peliä, 16 voittoa, ei nolla pelejä, 8, 9, 5, 3, 30. Ei hirveän hyvin. Erliideni on tullut yhdessä matsissa maalille, ei ole yhtään torjuntoja edes tullut kohti vissiinkään. Öö, ei, on kahdeksan torjuntaa tullut. Kahdeksan minuuttia pelannut jossain jonkun pelin lopussa. Mutta tämä on se kysymys. Tämä on edelleen se. Jack Campbell toki voittaa meille pelejä. <coughs> tämä on sillä niin voittamaan voittama maalivahti. Mutta päästää aika paljon maalia myöskin. Toki siihen voi olla syynä myös se meidän puolustus. Kertokaa mitä mieltä ootte. Niin me seuraavassa jaksossa. Panakaa peukkoa, tykätkää videosta, tilatkaa kanava. On TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens.